Ding ding! Milläs asioilla sitä täällä ollaan? Ostamassa aseita. Niin vai? Minkäs haluaisit? Voinko tulla lähelle? Vittu, älä mene lähelle, äläkä pölli aseitani. No, haluaisin tuon sniperin. Niinkö? 5 tonnia. Voinko maksaa kullalla? Selvä, anna kulta tänne ja osassi. Noin. Siinä on vain 4 tonnia. Olet tonnin velkaa. Niinkö? Nyt minä kuolee! Hehehe, taisitkin yllättyä. Mitä perhaan? Noin. Loppu.